Vedonlyöntihuijaukset ja ottelumanipulaatiot eivät ole mikään uusi ilmiö, niitä on valitettavasti nähty Suomenkin urheilukentille. Miten tätä voidaan kitkeä ja minkälainen riesa näistä on tullut? Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa MTV Sportin tennisasiantuntija Jari Hedman ja yes. Peliammattilainen, vedonlyönnin ammattilainen Jorma Vuoksen, huomenta. Kiitos, huomenta. Niin, Australian avoimet ovat käynnissä. Vuoden ensimmäinen Fenixen Grand Slam-turnaus. Tätä tietysti varjostaa nyt tämä skandaali, joka on noussut, että epäillään, että ihan huipputasollakin olisi järjestetty näitä otteluita. Miltä nyt tämän Australian avointen alku on näyttänyt? No siis nythän kaikki on suurennuslasi alla siellä ja ATP:n presidentti piti kaikille pelaajille tällaisen tilaisuuden ennen kisojen alkua Melbourneissa, jossa käytiin vähän näitä juttuja läpi ja tätä, että onhan tämä niinku aikamoinen isku ja just ennen kauden ensimmäistä Grand Slam-turnausta ja sitten vielä kun puhutaan, että siellä on Grand Slam-voittajia mukana mahdollisesti ja näin, että nimiä ei ole ja Federer eilisessä lehdistötilaisuudessa just sanoi, että nimiä, please, nimiä, että missä mennään, että tämä on niinku kärsimätön tilanne pelaajien kannalta. Jorma, joka on tilastonikkari ja guru, sulla on nyt listo, syli täynnä listoja, katsotaan saadaanko nimiä, mutta Nadal on ulkona ja naisten puolella kaksinkertainen Wimbledon voittaja lähti myös laulukouraan, tietysti maalikko heti, että mitäs näissä on, tietysti aina joku hävii, joku on ulkona tällaisessa pelissä, mutta milloin ammattivedonlyöjen hälytyskellot alkavat soida, että nyt on vilunkia? Kyllä se helpoin ja selkein indikaattori on ehdottomasti outo pelikehitys. Että johonkin otteluun tulee vetoja moninkertainen määrä, mitä normaalisti tulisi, ja että vedonlyönnin osapuolet on valmiita hyväksymään aivan järjettömän matalia kertoimia jommalle kummalle pelaajalle. Että ei ole mitään syytä, että yhtäkkiä jossakin ottelussa voimasuhteet koko maailma olisi arvioinut niin väärin, että niin kun todella matalilla kertoimilla voisi pelata jotain suosikkia. Mm. Et otteluista on tenniksessä erittäin vaikea nähdä virppejä, mutta sen rikollisen on pakko aina saada se vedonlyöntiraha sisään jotenkin, ja siksi vedonlyöntivilppi näkyy aina kerron kehityksessä ja pelinvaihdoissa, jos se tehdään törkeästi isossa mittakaavassa. ATP-kiertojen entinen varakilpailupäällikkö Richard Ings on sanonut, että jos joku keksisi urheilulajin, joka on kuin tehty ottelumanipulaatiolle, niin se loisi tenniksen. Naulan kantaa. Oh. Miksi? Tenniksessä ensinnäkin niin ei tarvi hävitä koko ottelua, että voi tehdä todella ison tilin vedonlyönnissä. Esimerkiksi pelaaja, mikä on erittäin suuri altavastaaja ja minkä mahdollisuus voittaa rehellisinkin keinoin olisi sanotaan vaikkapa vain 1/10, niin se on hirvittävän helppo luvata sille manipulaattorille, että hän ei varmastikaan voita, jolloin nyt se voi olla koko pelikassansa se huijari, koska sillä ei ole pienintäkään riski. Jos se olisi vaikkapa 9% mahdollisuus, niin se kuitenkaan ei voisi palata ihan koko kassaansa. Sitten toinen asia on se, että tenniksessä on verrattain helppo hävitä ottelu siten, että teeskentelee jonkinlaisen vamman tai vaivan, millä voi keskeyttää ottelun. Ja tätä vammaa voi käyttää myös sellaiseen manipulaatioon, että pelaaja esimerkiksi alkaa kentällä irvistellä ja teeskennellä vammaa, jolloin ottelun aikaisessa vedonlyönnissä hänen kerroin tietysti hypähtää. Ja jos sen jälkeen häntä pelaa, hänestä saa paljon suurempia kertoimia. Ja sitten, paitsi että lajina tennis sopii näin hyvin, niin tennis aiheuttaa myös erittäin suuria kiusauksia. Korjaajari, jos mä oon väärässä, mutta mä oon käsittänyt ihan tyyppiä 500 miespelaajaa oikeasti elää tällä ja muutella aika lailla kädestä suuhun matkakulujen ja coachaamisen ja lääkäreiden ja fysioterapeuttiin ja kaikkien näiden jälkeen. Niin mielikuva on, että huippu-urheilija tienaa jo astronomisia summia, että miksi kannattaisi lähteä tällaiseen, jos on vaara jäädä kiinni. Niin, joo. Ihminen on ahne. Miksi ottaa 2, jos saa 4? Ja, mutta että tietenkin siinähän on just tämä, että kun kerran saanut pikurillin sinne, niin saat kiinni siinä koko elämässä sitten. Että seuraava kerran, kun kysytään pientä fiksausta ja sä sanot, että ei tämä riitti tämä yksi kerta mulle, niin aijaa, no mutta meillä on tämä ATP-puhelinnumero ja soitetaan sinne ja jutellaan vähän tästä edellisestä, että se on tosi paha. Ja sitten jos ajatellaan, että noin 21 000 tennispelaajaa kiertää maailmaa ja pelaa
ja ammattilaisotteluita. Kisoja on noin 1500 ja sitten näitä toimitsijoita joku 2500 siellä, niin paljon rahaa kuitenkin tenniksessä, 80 miljoonaa dollaria tai suurin piirtein palkintorahaa, niin se on selvää, että siellä näitä mätiä omenoita on varmasti joukossa. Mm-hmm. Miten lajin sisällä tästä on keskusteltu? No kyllähän tästä niin kuin ollaan hiljaa, ei sitä kukaan, jota on mahdollisesti lähestytty, niin ei se siitä lähde puhumaan, että kyllähän tämä on niin, niin arka aihe. Ilman muuta, että toivottavasti saataisiin jotain nimiä, kun tässä puhutaan, että 16 pelaajaa top 50, niin sehän niin joka kolmas kaveri olisi ollut jollain tavoin mukana näissä asioissa, että onhan tämä ihan mieletön skandaali. Niin, Federer on vaatinut, että nyt pitäisi saada nimiä, koska tietyllä tavalla kaikki ovat löysässä hirressä tällä hetkellä. Kyllä se on ymmärrettävää, että heitetään tällainen aika voimakas syytös, niin se ei kohdistu mihinkään. Mitä sun data näyttää? Pystytkö sinä sanomaan, että ketkä tällaisella listalla on? No tässä on just se ongelma, että niin kun ensinnäkin me puhuttiin, että mä tuun tähän ohjelmaan, niin mä en pääs kovin pitkälle tässä mun omassa niin kun tavallaan numeroihin perustuvassa selvitystyössä. Mä en katsoa kaikki nämä niin kun ihan maailman parhaat pelaajat ja ennen kaikkea niistä, ketkä meidän tietokannan mukaan on hirveän hyviä syöttäjiä, koska mä järkeilin sillä lailla, että syöttäjän olisi kaikista helpointa lahjoittaa pisteitä. Se on niin kun se ensimmäinen aktiivinen osapuoli. Ja lisäksi, kun sinne niin kun tämä tuli tämä asia silmille, niin sanottiin, että olisi aika hyvinkin pelaajia siellä epäiltyjen listoilla, niin mä järkeilin nopeasti, kun mä ehdin jotakin katsoa, että nimenomaan jotkut syöttäjät saattaisi lahjoittaa pisteen sinne tai tänne ja hävitä tasoitusvetoja, mutta voittaa otteluita. Mutta tämä kärkiporukka, tämä Karlovic, Raonic, Isner, Federer, Djokovic, Kyrgios, niin näissä ei ole mitään kummaa. Mutta sitten toinen homma, mikä mulla on vielä kesken, on se, että mä aloin katsoa tällaista niin kuin yllättäjäindeksiä, eli tietyt pelaajat, voittaako ne normaalilla tiheydellä suosikkina ja yllättäjänä. Että jos olisi manipulaattori, niin se luultavasti häviäisi mielellään suosikkina ja sitten se tulisi ainakin tasoitusvedossa sisään yllättäjänä. Ja sieltä niin kuin sanotaan tämä nätisti, että mä en tässä kameradessa rupea minäkään antaa niitä nimiä, mutta löytyy tiettyjä pelaajia, joilla niin kuin tulee pikkusen liikaa niitä keskeytyksiä silloin, kun ne on isoja altavastaajia, ja sehän olisi kaikkien fiksuin tapa tosiaan tehdä näitä väärinkäytöksiä, että niin kuin häviää varmuudella ja häviää enemmän näissä peleissä mitattuna, on myös pelitasoitusvetoja. Jatketaan hetken kuluttua ja puhutaan lisää tästä ja siitä, että voidaanko tällaista kitkeä, minkälaista hallaa se tekee niin urheiluille kuin ihan ammattipelaajillekin. Pelimanipulaatiosta peliasiantuntija Jorma Vuoksenmaa ja tennisasiantuntija Jari Hedman. BBC ja BuzzFeedin newsin mukaan 10 siis tennishuiput ovat manipuloineet ottelutuloksia 10 vuoden ajan. Federer vaatii nimiä esille. Jormalla on omat veikkaukset, mutta ei paljasta tässä nimiä. Mutta voiko tällaista tapahtua huipulla ja näin pitkään ilman, että kukaan huomaisi mitään? Sekä niin kuin pelaajat käyttäytymisestä tai sitten tilastonikkarit tästä datasta? No mä uskon, että niin kuin ainakin tämä syöttäjätilasta sanoo, niin kyllä nämä kärkinimet on aika puhtaita. Mutta sitten kun mennään tosiaan tällaiseen challenger-tason porukkaan, mitkä oikeasti elää kädestä suuhun, ja erityisesti tämmöisen aikana ei varmaan saisi sanoa, mutta kyllä tiettyihin maihin, missä on vahva järjestäytynyt rikollisuus ja ehkä jopa ihmiset ajattelee oikeasta ja väärästä laajemminkin vähän eri tavalla, niin valitettavasti jo ne nimet, mitä on vähän tullut epäilyksi, niin sijoittuu näihin maihin. Niin kyllä tietyn maan pelaajat tietyillä tasoilla ja sitten tietyllä nimenomaan vammakeskeyttämishistorialla niin on niin kuin ihan perustellusti musta epäiltynä, ja taas tämä huipputaso on paljon kliinimpää. Minkälainen riesa tästä on tullut? No onhan tämä niinku, sadepilvi on tenniskenttien päällä ja sateessa ei ole kiva pelaa. Mm. Et toivottavasti näitä löytyy, ja onhan just mistä Jorma puhui tätä tanking, että pelaajat sanoo tavallaan se
lopettaa sen pelaamisen näennäisesti siellä pelailee, mutta kuka tahansa ammattilainen tai asiantuntija huomaa, että nyt ei ole enää kaikki pelissä, niin etenkin nyt tässä tilanteessa, koska se saattaa olla, että pelaaja sitä vaan harmittaa joku asia, se on huono päivä, pelaatko ihmisiä, mutta tässä tapauksessa nyt kun puhutaan näistä, niin yhtäkkiä rupeakin miettimään ja muistelemaan niitä asioita taaksepäin, että joku tietty kaveri aika yllättävän usein sen, niin kun sen pelistä ei tulekaan enää yhtään mitään, että kyllä nyt tuolla Australiassa varmaan tänä vuonna niin kaikki taistelee loppuun asti, vaikka mikä olisi, ja antaa kaikkensa, koska siellä, mä veikkaan, että siellä on kovin kiva olla pelaajana tällä hetkellä, kun kaikki on epäilyalaisia. Aivan. Suomessa paljastui vuonna 2011 venolyöntiskandaali, silloin se liittyy jalkapalloon, Veikkausliigaan ja ykkösdivariin. 26 ottelun tuloksia oli manipuloitu vuosina 2008-2011. Miten Jorma näet, miten puhdasta Suomen urheilukentät ovat tänä päivänä? Mä uskon, että varsin puhdasta. Eli aina kun tällainen sattuu, niin tapahtuu siinä mielessä pahojen asioiden takia hyviä asioita, että ne vilpilliset ihmiset pelästyy pikkusen ja tulee niin kuin saattaa lopettaa tai vähintään tulee varovaisemmiksi. Sitten urheilujärjestöt ja vastaavasti nämä pelinjärjestäjien ja urheilujärjestöjen nykyiset hyvät yhteistyöelimet, mitkä niin kuin pyrkii reagoimaan epäilyttävään pedalointikehitykseen, epäilyttävään urheilulliseen näkymään, niin ne on totta kai entistä tarkempia, pikkuhiljaa lainsäädäntö, sanktiot kehittyy. Ehkä jopa tämä mun ehkä lapsellisesti toivoma asennemaailmakin muuttuu vähän, kun ihmisten silmät aukeaa, että miten vakava ongelma tämä on urheilulle ja peliharrastajille, pelisijoittajille ja myös pelijärjestäjille, jotka valtaosin on rehellisiä pörssinoterattuja firmoja, että mutta tässä on, pikkuhiljaa eteenpäin. Tässä on jotkut kuitenkin sanonut, että tällainen uhkapelaaminen pitäisi lopettaa. Onko se edes realistia? Se ei ole mahdollista, kun aikoinaan tuli Hollannissa tulppaanit ja sitten tuli raaka-aineet ja muut, niin ihmiset rupesivat noteeraamaan erilaisia riski-instrumentteja, futureita ja kun firmat haluaa rahoitusta, niin ne menee pörssiin. Nyt on tapahtunut se, että iso viihdeteollisuuden ala, urheilu, on halusteneet tai ei joutunut julkisen noterauksen kohteeksi, kun 10 000 ihmiset haluaa vetoa. Ja silloin tämän asian kanssa on edettävä. Urheilu on vedonlyönnin kohteena. Ja on ihan hurskastelua sanoa, että urheilun vedonlyönti tulisi lopettaa. Ei rikollisuus niin kuin muutu miksikö. Jos joku tekee pörssissä sisäpiiririkoksen, se pitää tuomita. Eikä niin, että pörssi pitäisi kieltää, koska jotkut tekee sisäpiiririkoksia. Sama juttu vedonlyönnissä, että vedonlyönti on tullut osana viihdeteollisuutta ja se niin kuin edellyttää, että entistä enemmän sitten niin kuin tieto kulkee avoimesti ja vastaavasti, että rangaistukset vilpeistä on samaa luokkaa kuin vastaavan suuruisista talousrikoksista muilla elämänaloilla. Siellä nyt katsotaan sitten vielä Australian avoimia, niin kenen puolesta sinä pistäisit rahaa likoon. Mä täytyy katsoa, kenen numeroit mulla on tuossa kännykässä, niin mä soitan sinne. Mä heikin lähekään kohta sua tutkitaan. Nimenomaan. Ei, kyllä mä miesten puolella niin kyllä Novak Djokovic on ollut edelleenkin niin kova, että ja kyllä mä sen puolesta paan rahat. Mitäs tilastot näyttävät? Tuleeko keskeytyksiä? No mä just nauroin, että kun mä sain viime syksynä kauhealla työllä aikaisiksi semmoisen tennistä mallintavan ihan 2-3% niukkaan voittoon pystyvän tietokonemallin, mikä US Openissa oli muistaakseni 11 vetoa peräkkäin sisään, niin nyt joutuu miettimään, että uskaltaako sitä käyttää, koska mä oon tosissaan, että jos mallilla on 2% matemaattinen etu ja 1/50 ottelusta olisi järjestetty, niin se mun etu katoaa niille mafiossoille. Ja näin ollen, niin mä kyllä nyt pelaan, mitä mun malli käskee, mutta mä en tule käyttämään sitä varmaankaan enää nyt sitten tämän asian tultu ilmille, niin missään matalimmissa turnauksissa. Se on ottelukohtaista ja mä oon paljon niin kuin hyvissä syöttäjissä mun vedoissa. Kiitoksia teille tästä haastattelusta. Mielenkiintoinen keskustelu.